Siinä on semmonen hyvä klassikko. Aika hieno selikahe. Näitä joku 31 Suomeen tuotuna. Aika makea peli. Kyllä. On todella hieno peli. Joo. Kyllä, ja mitkä haluaa vaan tehdä. Perkele. Katsotaanpas mitäs täältä konepelin alta löytyy. Minkälainen kone täällä on? No perkele. Tästähän se rupes löytyy. No niin, täältä näin. Kyllä. Siisti on peli. Ei muuta kuin vaan. Kello on kiinnostusta, niin hakee. Joo.